tervetuloa kasvatetaan Speedball. Me pelataan vähän survival gamea Katrin kanssa. Missä sä oot? Mä oon takaa. Otetaanko alkuchest? Joo. En mä saa ikinä mitään. Jätkö? Ollaanko vierekkäin? Ollaanko vierekkäin? Ei ole, mä näen sut. Joku hetki. Mennään tonne sun taakse. Mä mun taakse. Okei. Nyt lähti. En mä ehdi enää. Hirveä ääni. Lähdit se jo. Joo, lähdin. Sä oot tuolla ekana. Täällä hakataan toisia aika paljon, niin... Ihan heti alussa. Niin. Se on just aika tyhmää hakata vai mitä? Menettää nää... Ai söit sä herranjestas. No ei oo. Kaikki siis niinku ottaa nämä. Tuo edessä oleva tyyppi, niin se saa kuolla. Mitä? Nyt katos. Äkkä. Tai kuoli. Hyvä juttu. Ei siellä ole mitään, voit nakkaa vain esiin. Tää on ihan novomappi, tuolla on yksi chestis. Ihan pakko olla luuttaamaton. Mä katon tähän ekaan taloon. Joo, luuttaamaton. Oikein sanoo sulle se. Tuo Erkku oikein sanoo sulle, että olen luuttamaton. Täällä ei ole mitään chestiä. Joo, aika nobo. Tuolla on seuraavakin chesti. Mä katon tän talon sillä aikaa. Joo. Pöhnää! Mitä? Pöhnää. Mitä se tarkoittaa? Niin, pöhnää mä kuulin. Jee, pöhnää. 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 Siis mulla on vasta 4 vehnään palaa. Mulla on 2. Oot sä yksin nyt kotoa? Mitä? Oot sä nyt yksin kotoa? Ja en. Okei. Mä luuttaan nää kaikki vehnät täältä. Täällä kirves. Oi. Mulla on kirves. Mulla on kivi. Mullakin on kivi. Hyvä. Meidän oltais otettu se aksema, niin me oltais varmaan tätä. Mä sain nahkatakin. Mulla on 2 nahkatakkia. Arvaa mitä? Yksi tyyppi, kenenkään mä pelasin, mä puhuisin hänen kanssa kypäs, mutta joka kerta kun hän sanoi, kato mitä mulla on, sehän pisti kakuun. Mä sanoisin, no mulla on niitä 3 kakkua. Siis se ei niinku osannut yllättää, mutta mulla oli niitä. Tule. Voi ei, tyyppi takana. Sulla on dokki. Mä oon loveilla, voi jumala. Tää video taas olla tässä. Painakaa like-nappulaa, jos tykkäsit. Moikka moi.